kärkipäähän on saatu maajoukkueen päävalmentaja Jukka Kouvolainen. Morjes. Moi. No niin, takana on Finnkampeni Ruotsille. Voitto selvin 9-2 numeroin. Rankkarit Ruotsille myös 1-0. Lyhyt kommentti joukkueen esityksistä. No selkeästi heikompi peli meitä, vaikka tuloksellisesti oltiin aika lailla samassa suunnassa kuin EST-pelissä, mutta pelillisesti selkeästi meitä heikompi suoritus. Ja en tiedä, eka erää lukuun ottamatta, niin ei päästy kyllä missään tapauksessa niin kuin antaa oikeassa vastustajalle vastusta, että vastustaja oli yksinkertaisesti niin paljon parempi siinä eka erän jälkeen monella kaikilla osa-alueilla, että siinäpä oikeastaan se lyhyesti. Se toinen erä, mitä siinä tapahtui? No Ruotsi oikeastaan vei ja iski siihen meidän heikkoon kohtaan, eli he selkeästi nosti prässiä ylös ja meillä oli suoraan sanottuna vaikeuksia päästä sieltä prässiltä pois. Meidän etäisyydet kasvoi ja se meidän, niin kuin sanotaan, meidän sisään puhuma tai sisään kuuluttama suoraviivainen ylösmeno, niin se jäi kyllä nyt. Me jäätiin sinne Ruotsin jalkoihin meidän avauksessa ja Ruotsi sai tosi monta paikkaa niillä, että kun ne sai meiltä karvattua hyökkäyspäässä pallon pois ja sitä kautta saivat myllyn meille päälle ja niin eteenpäin. Että kyllä mä näen, että se oli niin kuin selkeä, että Ruotsi aktivoitti peliä ja sai siinä muutaman maalin ja sen jälkeen heillä oli hurmos päällä pelata sitä loppuerää siinä. Pikkusen muuttunut se pelisysteemi edelliseen projektiin, ainakin omasta silmistä, niin oliko siinä jonkunnäköinen pieni vielä, että se ei ole ihan vielä iskostunut kaikille? No sanotaan, että kyllä ja tuohon voi vastata siellä kahdella, tai silleen, että kyllä ja ei. Että enemmän mä näkisin, että karvaus me saatiin tasoilla hyviä katkoja vastustajan pakkien avatessa. Sitten kun vastustaja pääsi meidän hyökkäystään, ehkä ne ongelmat meidän hyökkäystään, tai omassa päässä nimenomaan, niin siellä tuli niitä, että vähän ryntäiltiin tilanteisiin, vähän pelattiin itsemme ohi ja taitava fyysinen kaveri pääsi, että kyllä tulee esiin ja käytti tilan aika röyhkeästi ja ruotsalaisen tavaramerkki onkin toi, että pienessä tilassa hyökkäyspäässä, niin hekin pystyy lyömään nopeilla kosketuksia maalipaikkoja ja siihen me ei pystytty kyllä vastaamaan. No tietysti jatkoa miettiä, niin meidän pitää pohtia ja katsoa noita videoita ja mietiskellä, että meillä on tietysti nyt tässä muutosten tuulet vähän ei, on ollutkin, että ikäluokat vaihtui ja nyt siellä oli 4-9-4, jotka pelasi viimeiset nuorten maaottelunsa ja seuraavaa tapahtumaa sitten niin on täysin niin kuin kisaikäisiä pelaajia ja kyllä me ruvetaan siinä sitten miettimään, että mikä on se meidän tapa lähteä tuolla peliin viemään. Et tietysti meidän pitää katsoa meidän materiaalin mukaan, että mihin me kyetään, että mihin me tuolla materiaalilla, millaista pelitapaa pystytään tuottamaan. No tuossa näytti, Ruotsilla oli melkein 9-4 porukka kokonaan. Teillä oli kumminkin suurin osa kisaikää, että ottaa ne 4 pois. Niin siinä mielessä hyvää kokemusta ja arvokasta kokemuksista tytölle ainakin. Onko väärässä? No et ole väärässä. Toi EST antoi jo noille ensikertalaisille, joita oli siellä jo tosi monta. Antoi hyvää kokemusta. Nyt nämä samaa porukka, ketä oli, mutta nyt tuli taas useampi uusi ensikertalainen tähän tapahtumaan. Siellä oli kumminkin näitä EST:ssä olleita. Heille siitä kuitenkin toinen maaottelutapahtuma, niin taas lisää kokemusta ja voivat taas lähteä niin seuraavaan maaottelutapahtumaan sitten taas pikkusen kokeneempi. Millä mietteillä eteenpäin? No siis totta kai ihan niin kuin hyvillä mietteillä eteenpäin ja tästä niin kuin edelleen rakennetaan. Niin kuin mä oon tuossa nyt jo aikaisemminkin on sanonut, niin meillä on projekti kesken ja tietysti niin kuin pelit on tärkeitä, mutta ne ei saa olla liian tärkeitä sen tiellä, että me kumminkin tehdään sitä juttua tuonne
toukokuulle 2014, ja siellä meillä on niin kuin se, että siellä ne pelit on tosi tärkeitä, että siellä me ei niin kuin saada enää testata asioita, vaan siellä ne pitää olla selkeästi joka pelaajalla ja meillä valmennuksella tiedossa, että mitä sieltä halutaan. Eli siellä se ei ole enää kokeilun aikaa sitten siellä. Nyt on vielä aikaa kokeilla tässä ja varmasti tullaan miettimään eri vaihtoehtoja seuraavikin tapahtumiin vielä, mutta toi toukokuun iso leiri antaa meille aika ison mahdollisuuden ajatellen pelaajien kesääkin, antaa pikku vinkitystä siihen. Sitten vielä lopuksi, minkä arvosanan annat reissusta joukkueelle kokonaisuudessa, otetaan mukaan siihen Tikkurilan leiri ja sitten se Ruotsin matka niin kokonaisuudessa? Mun mielestä leiri oli hyvä ja siellä käytiin läpi hyviä asioita ja siellä oli niin kuin pelaajien sitoutuminen on koko ajan ollut hyvää. Että nyt oikeastaan niin kuin se, mistä niin kuin vähän arvosana laskee, on toi eilinen peli. Ja tietysti numerollisesti on vaikea lähteä, että tässä pitäisi koko tiimikin kyllä katsoa aina vähän peiliin, että ei pelkästään niin kuin pelaajien arvosana, että mä lähtisin sieltä 7-8 väliltä ottamaan tuohon tapahtumaan arvosanan. Ja toki niin kuin pitäisi arvioida vähän myös niin kuin sitten meidän taustojen ja varsinkin aina valmennuksia, että olisiko jotain asiat pitänyt tehdä toisella tavalla. Eli se on siinä mielessä ihan hyvä, että siinä on joka osa-alue pikkusen petrattavaa, niin siitä on hyvä lähteä jatkamaan. No aina on vähän semmoinen tunne, että jää jotain, vaikka oltaisiin onnistuttukin, niin tuntuu aina, että silti jää aina vähän jotain, että tuonne olisi voinut tehdä ehkä eri tavalla. Ja aina valmennuksen kanssa mietitään tämmöisiäkin asioita. Tämän analyysin jälkeen niin pelaajatarkkailu on suuressa roolissa. No kyllä se tuossa loppukaudella on, että meitä on paljastettu siihen, että siinä on meidän maajoukkueen valmennuskolmikko ja katsotaan pelejä ahkerasti, varsinkin liigapelejä netistä ja pyritään mahdollisuuksien mukaan käydä seuraamassa myös sitten näitä ykkösdivisioissa pelaavia tarkkailukohteita ja sitten nuorten SM-sarjassa olevia tarkkailukohteita, eli tarkoitus on edelleen jatkaa tätä tarkkailua paljolti. Töitä edessä ja katsotaan, mihin se tässä meitä vie. Usko on kyllä kovaa, että ei kyllä toi niin kuin katsonut ikäluokan pelaajia ja työtä, mitä seuroissa tehdään, niin kyllä usko on kovaa, että me saadaan sinne taas täysin semmoinen joukkue, joka tappelee maailman mestaruudesta. Selvä. Kiitoksia, Kode. Mä päästän sut jatkamaan askareita. Jep, kiitos.